Seuraavaksi parinkymmenen minuutin ajan pelipoliisi, vanhempi konstaapeli Pyry Luomala Pohjanmaan poliisilaitokselta kertoo meille, miksi poliisi pelaa. Kiitoksia puheenvuorosta, Ella. Ja katsojille tiedoksi Luomalan Pyry vanhempi konstaapeli Pohjanmaan poliisilaitoksesta Seinäjoelta. Ja teen nykyään töitä tässä pelipoliisiprojektissa sitten kollegani ja muun ryhmän kanssa. Eli tarkoitus on lisätä poliisin läsnäoloa myöskin sitten internet-alustoilla. Eli pyritään olemaan turvallisia aikuisia myöskin tuolla verkossa digitaalisella alustoilla. Ja yksi merkittävä asia, mikä ollaan nyt jo toiminnassa huomattu, on nimenomaan se, että nuorilla on mahdollisuus ottaa meihin yhteyttä täysin anonyymisti, niin tämä on otettu enemmän kuin hyvin vastaan nuorten kohdalta. Me ollaan poliisissa sekä Suomen sisällä että myöskin kansainvälisesti tunnistettu se, että internet, sosiaalisen median alustat, ne toimii aikamoisena ryönäpaikkana nykyään pahimmillaan. Nyt se on paljon hyviäkin puolia, mutta nimenomaan niiden ikävien asioiden tiimoilta niin ollaan tunnistettu muun muassa radikalisoitumista, ekstremismiä, houkuttelua sitten myöskin tämmöiseen JR-organisaatioihin tai toimimaan osana niitä, niin sen takia meilläkin oli aika tehdä pelin avaus ja siirtyä sitten enemmän sinne digitaaliseen maailmaan luomaan sitä vakavampaa tai vakaampaa presenssiä sinne internettiin erilaisille alustoille. Mulla on itsellä pitkä kokemus nimenomaan ennaltaestävästä työstä, niin tämä on juurikin sitä ennaltaestävää työtä, mitä me tehdään. Eli me ei tehdä peitetoimintaa, me tehdään täysin näkyvää poliisityötä omalla naamalla, omalla nimellä sitten internetin eri alustoilla. Tällä hetkellä mä olen valikoituna alustana muun muassa yhteisöpalvelu Discord, jos se on joillekin tuttu. Meillä on siellä oma serveri. Sitten me striimaillaan sekä Twitchiin että YouTubeen. Ja sitten muuten tehdään materiaalia tuonne Instagramiin. Ja anteeksi, nyt tuli ihan täys ajatuskatkos. Mutta siellä parasta on se nimenomaan tämä, että nuoret pystyy meitä anonyymisti lähestymään. Että se on ollut uskomaton se määrä, kuinka nuoret on meitä halunnut lähestyä, mitä on halunnut meidän kanssa keskustella. Niin nämä on semmoista työn suolaa siinä ennaltaistuvassa puolessa. Mä oon tehnyt nimenomaan 15 vuotta poliisina töitä, 9 vuotta ennaltaistavassa tiimissä. Ja sitten myös siinä ohessa, että mä oon tutkinut myös lapsiin ja nuoriin kohdistuneita rikoksia. Mutta myös tutkinut sitten lasten nuorten tekemiä rikoksia. Ja sosiaalisen median alustat, jos ne eivät ole niin kuin rikoksentekoalusta, niin ne ovat hämmästyttävän monessa rikoksessa mukana tai monessa tapahtumassa mukana jollain tavalla sosiaalinen media. Mutta sitten myöskin hyvin paljon lapsiin, nuoriin kohdistuneista rikoksista, nimenomaan seksuaalirikoksista, niin kyllä niissä mukana on ollut, tai ne ovat tapahtuneet nimenomaan sosiaalisen median alustoilla. Juuri esimerkiksi groomingista puhutaan houkuttelusta seksuaaliseen tekoon, niin se saattaa mennä ihan siihen pisteeseen, että ruvetaan puhumaan rikoksesta, eli nuorelle alaikäiselle lapselle lähetetään alaston kuvia tai seksuaalista sisältöä sisällään pitäviä kuvia, tai sitten nuori saadaan lähettämään sellaisia kuvia itsestään. Ja tässä tapauksessa nuorihan ei syyllisty rikokseen, vaan nimenomaan hän on itse rikoksen uhri. Tuossa oli erittäin hyvä kysymys tuolla chatissa siinä, että millä saada lapsi erottamaan huumorilla tehty vakavasta häirinnästä tai johonkin houkuttelusta, niin se ei ole koskaan lapsen harkinnan varassa se, että onko tämä nyt läppä vai ei. Se on aina sen vastuulla, kuka se on laittanut sinne internettiin tai sosiaalisen median alustalle tai vastaavaa. Se, mikä se lapsen kokemus siinä asiassa on tai sinun itsesi kokemus siinä asiassa on, se on se, mikä merkitsee. Ei se, että onko se tehty huumori mielessä vai ei. Ihan mikä tahansa materiaali voi olla ahdistava jonkun mielestä.
Aikaisemmissa puheenvuorossa nostettiin paljon esille sitä keskustelun tärkeyttä. Me ollaan itse huomattu se myös poliisin työssä, se keskustelun tärkeys. Useasti saattaa olla tilanne, missä nuori ei tosiaan ole kertonut vanhemmillensa ihan juurikin sen häpeän takia tai sitten vaikka sen stigman takia. Ei ole pystynyt kertomaan, se asia on saattanut velloa pitkä aikaa nuoren itsensä sisällä tai sitten pahimmassa tapauksessa saattanut jopa jatkua pitkän aikaa. Ja silloin se muuttuu aina vaan hankalammaksi tuoda esille, kun se nuoren itse kokema ja turhaan kokema syyllisyys kalvaa. Niin, ja useasti kun me kysytään, että minkä takia ei ole aikaisemmin kertonut, ei syyttävään sävy, vaan nimenomaan, että mulle tuli mieleen tämmöinen asia, että miksi, niin hyvin useasti nuoret on sanonut sitä, että en mä ole tohtinut kertoa sen takia, kun mä pelkään, että multa otetaan vaikka kännykkä pois tai pelikonsoli tai tietokone pois. Että tavallaan he pelkää sitä, että jos he kertoo, niin heitä rankaistaan siitä. He kokee sen rangaistuksena, vaikka vanhemmat voivat itse kokea sen sellaisena, että minä teen jotain konkreettista, että minä suojelen lastani. Niin mitä aikaisemmat puhujat ovat sanoneet siitä, että on se keskustelukulttuuri, yhdessä vietetään aikaa, yhdessä tehdään, yhdessä ihmetellään ja sitä lasta kasvatetaan, niin se osoittautuu merkittävän suojaavaksi tekijäksi siinä vaiheessa, kun lapsi itse kohtaa internetissä jotain ikävää. Hyvin monessa grooming-asiassa niin lapsi ei koskaan ole yksin ainut uhri, vaan tämän kaltainen kaifari, oli sitten mies tai nainen tai jotain muuta sukupuolta edustava, niin useimmiten silloin hyvin isot ja hyvin laajat verkot vesillä ja monta yritystä samaan aikaan päällä. Ja se vaan odottaa siellä, että se muutama niin sanotusti kala tarttuu siihen syöttiin tai siihen uiverkon silmään sopivasti ja jää kiinni. Niin semmoinen kaifari, mikä sitä yrittää, niin todennäköisesti se yrittää sitä tosi monen muunkin kohdalla. Niin senkin takia on arvokasta, että se lapsi kertoo heti siinä vaiheessa, kun tulee semmoinen tunne, että mitäköhän tässä nyt tapahtuu, että nyt tuli omituinen viesti, mä en tykkää tästä hommasta. Tai sitten, jos lapsi ei kerro vanhemmille tai kertoo sitä kaverillensa, niin mä rohkaisen aina kavereita, että niin kuin pidetään sitä kaverista huolta ja keksitään se, että mikä on se oikea paikka, missä kertoa turvallisella luotettavalle aikuiselle. Tässä mä kävin muutaman kysymyksen lävitse tuolta chatista. Meidän toiminnasta vielä, mitä me itse konkreettisesti verkossa tehdään, on juurikin se, että me ollaan Discordin kautta tavoitettavissa oikeastaan aina, kun me töissä ollaan. Sen lisäksi me tehdään, ensi alkuun aloitettiin sille, että me tehtiin kuukausittain teemoitettu striimi. Tässä vaiheessa meillä valikoituna striimiaiheena ovat olleet tälle vuotta väkivalta, päihteet, vihapuhe ja rasismi. Sitten hyvä verkko, paha verkko, se oli teemana poliisin päivässä. Ja sitten on myöskin tuo, no grooming oli viime kuussa, tässä kuussa, mikä me toteutettiin groomingia käsittelevä striimi. Marraskuussa me puhutaan tästä sosiaalinen media vaikuttaja ja uhkapelityöstä ja nettikasino asioista, minkä muista voi niin kuin rahapelaaminen ja siihen, minkämoisiin ongelmiin se johtaa. Sitten puhutaan näistä asioista myöskin. Kerran kuukaudessa meillä on moniammatillinen tiimi mukana, myöskin pelistriimissä Discordin kautta tavoitettavissa, eli nuori pystyy anonyymisti tavoittamaan sekä poliisin, psykiatrisen sairaanhoitajan, sosiaalityöntekijän, sosiaaliohjaajan ja myös erityisnuorisotyöntekijän. Että anonyymiä toimintaa tarjotaan myös nuorille sitten, jos he haluavat, jos he kokevat, he voivat olla yhteydessä. Ja jos eivät sillä hetkellä halua olla yhteydessä, niin sen jälkeen, myöskin jälkeenpäin meitä voi tavoittaa. Ja jos tulee semmoinen tilanne, että ei oikein tiedetä, että mihinkä ohjatahan, niin keskustellaan sen nuoren kanssa, että mikä olisi paras keino, miten asiaa viedä. Yhdessä tapauksessa, kun nuori oli yhteydessä, niin yhdessä sovittiin nuoren kanssa, että yhdessä kerrotaan vanhemmille ja minä olin sitten jeesaamassa nuorta siinä videopuhelussa, kun vanhempien kanssa esitettiin asiaa, että mitä on tapahtunut.
Ja myöskin tuo puheeksi ottaminen, pelkästään se halutaan tällä omalla toiminnalla tuoda toki niitä vaikeita asioita esille, ilmoittaa, että niistä on ihan ok puhua ja niistä on aina saatavilla lisää tietoa ja niistä on myöskin mahdollista puhua sitten turvallisissa ympäristöissä. Ja myöskin tämä pelimaailma, mitä ollaan, siis useat muut tahot ovat käyttäneet sitä ja muun muassa muiden maiden poliisit ovat käyttäneet sitä, että ovat omalla nimellä, omalla naamallaan tekemässä internet-alustolla töitä ja muun muassa lasten nuorten kanssa pelailemassa, niin he ovat päässeet rakentamaan sitä luottamusta näiden nuorten kanssa. Niin me halutaan myös olla siinä tavoitettavuutta lisäämässä. Eli koska kaikenmoisia asioita tapahtuu verkossa ja myöskin lapset ja nuoret on verkossa, niin kyllähän poliisinkin pitää olla siellä. Me ei olla lasten takia siellä, vaan me ollaan niitä lapsia nuoria varten, että jos haluaa, saa olla yhteyksissä. Että sitten jos jossain vaiheessa vaikka tulee semmoinen tilanne, että nyt kävi jotain omituista, mitä mä tälle tekisin, niin pystyy sitten anonyymisti meiltä kysäsemään, että mikä tämä juttu on, mitä tälle olisi hyvä tehdä. Keskustelu, mitä on käyty, niin ollaan käyty ihan poliisi ammattikorkeakoulun hakemisesta ja hakuprosessiin valmistautumisesta ihan kyberrikoksiin, seksuaalirikoksiin, huumausainejuttuihin, sun muihin liittyviin asioihin. Eli tosi laaja skaala, mitä nuoret ottaa sitten ihan omasta halustaan meihin yhteyttä. Ja mun mielestä se on hyvä merkki. Nuoret haluaa keskustella, nuoret haluaa lisää tietoa, niin ollaan itse ajan äärellä. Ollaan kärryllä siitä, että mitä tapahtuu, missä tapahtuu. Ihan sillä, että voidaan keskustella nuoren kanssa, että missä mennään. Minkälaisia kysymyksiä nuorilla on pelipoliisille? No ensinnäkin se, että onko ok, että poliisi vaikka pelaa pleikkaria. Niin kyllä, se on meille ok. Se on meille tavallaan digitaalinen poliisiauto, millä me mennään sitten lasten ja nuorten pariin. Eli me tiedostamme semmoisen asian, että jos poliisi vaikka partioi tuolla, no sanotaan torilla, niin he tavoittaa tietynlaisen porukan ihmisiä. Mutta sitten kun poliisi menee internet-alustoille, niin siellä on mahdollista tavattaa semmoisia nuoria, ketkä ei koskaan tuolla torilla vaikka ole mitään touhaamassa, vaan he voi olla, että he touhaa sillä internetissä omissa porukoissaan. Niin myöskin avataan sitä keskusteluyhteyttä heidän ehdoillaan heidän kanssa. Eli erittäin ennaltaestävää työtä. Ja sitten toki kysyllään meille, että niin kun pääseekö meidän kanssa pelaamaan. Me sanotaan, että kyllä pääsee, että meillä on kohtalaisen nuori projekti, eli tämä on siirtynyt tähän toteuttamisvaiheeseen nyt oikeastaan kunnolla. Heinä-elokuun vaihteessa ollaan päästy täysmiehiseksi täydellä höngällä tekemään asiaa eteenpäin ja pyritään siihen, että melkein sen viikoittaisella tasolla päästä sitten luomaan kontakteja nuoriin, mikäli he haluaa sitten meidän kanssa keskustella tai vaikka olla hiljaa ja kuunnella sitten mitä muuta me keskustellaan muiden nuorten kanssa. Eli nimenomaan me ei pakoteta mihinkään kanssakäymiseen, me annetaan mahdollisuus sille. Pyritään madaltamaan myöskin yhteydenottoa siihen viranomaiseen. Ja tosiaan, jos kysymyksiä tulee kellekään tahansa, niin kirjoittakaa ihmeessä kommenttia sinne kenttään. Tuossa monesti herää esille semmoinen asia, että mistä muun muassa voi niin kuin huoltajat kerätä lisää tietoa näistä. No juuri aikaisemmat kommentoijat, keille puheenvuoro oli Mannerheimin lastensuojeluliitto, pelastakaa lapset. Niin heiltä löytyy valtava määrä materiaalia, mistä pääsee perehtymään asiaan, kun sitä vähän vaikka googlettelee. Millä sanoilla varoittaa lasta groomingin varosta, kun lapsi ei vielä itse tiedä näistä termeistä mitään? No ihan mä rohkaisen siihen, että keskustelemalla sen lapsen kanssa, että käydään lävitse, että mitä siellä käydään. Yksi semmoinen asia, mikä on paljon puhuttanut, on muun muassa tämmöinen juttu, että voiko vanhempi katsoa lävitse lapsensa vaikka älylaitteita. Niin
Mä oon itse ainakin ohjastanut sen mukaan, mitä meidän laillisuusyksikkö ilmaisi, että kun lapsi ja nuori alle 18-vuotias, se on sinun lapsesi. Sinä olet ostanut kännykän hänelle tai älylaitteen hänelle, sinä olet hommannut sen liittymän, niin käytännössä se on sinun laitteesi, sinun liittymäsi, mikä on sinun armostasi nuorella. Eli jos huoli nousee, niin kyllähän silloin voi sen tarkastelun tehdä. Aina rohkaistaan siihen, että se tehdään yhdessä sen lapsen nuoren kanssa. Ja jo siinä vaiheessa, kun ensimmäinen kännykkä tai laite saadaan haltuun, niin siinä vaiheessa keskustelu käytäisi, että näin voidaan menetellä, että ei ole sitten ensimmäistä kertaa, kun se on 14-15 ikäinen se nuori, että siinä vaiheessa sitten vasta lähdetään katsomaan lävitse sitä, niin silloin voi olla sitten suru ja poru puserossaan. Minkämoisia pelejä me ollaan pelailtu? Me ollaan pelattu tätä nuorten suosimaa Fortnitea, muun muassa elokuun pelitapahtumassa. Meillä oli Hollannin poliisit käymässä Polankilla ja me itse tehtiin sieltä pelistriimiä ja me pelattiin Fortnitea hollantilaiset ja suomalaiset konstaapelit ja nuoret toisiaan vastaan. Se oli ihan hauska tapahtuma. Sen lisäksi ollaan pelattu poliisisimulaattoria. Eli lähdetään ihan siitä, että kirjoitellaan parkkisakkoja virtuaalisessa ympäristössä ja keskustellaan poliisityöstä. Jossain vaiheessa pysäytellään autoja ja jututetaan ihmisiä, puututaan erilaisiin toimiin, mitä he tekevät siellä. Me ollaan valikoitu meidän pelirepertuari sellaiseksi, että se edustaa meidän arvoja. Eli me emme pelaa semmoisia pelejä, missä on vaikka seksuaalista väkivaltaa, ainakaan kauhuteemua tässä vaiheessa, eikä myöskään mitään sitten verellä mässäilyä, eikä myöskään mitään päihteiden käyttämistä. Yhdessä striimissä ollaan pelattu Long Darkia, selviytymispeliä, kun meillä oli eräaseet metsästysteemainen striimi. Ja sitten myös Rocket Leaguea ollaan parissa pelattu. Lapsen oma yksityisyyden suoja viestisalaisuus kyseessä. Joo. Hyvä kysymys mun mielestä. Eli kun keskusteltiin lasten laitteiden lävitse käymisestä, mun mielestä siinä vaiheessa, kun kyseessä on nimenomaan alaikäinen lapsi ja tarkoitus on, että mennään lapsen etu edellä siinä asiassa, niin siinä vaiheessa nimenomaan vanhemmalla tulee olla oikeus tietää tiettyjä asioita muun muassa omasta lapsesta, että mitenkä laitteita käytetään. Nuorimpia henkilöitä, mitä minä olen vaikka selvitellyt asioita, missä on alaston kuvia lähtenyt leviämään, ne on saattanut olla nelos-vitosluokkalaisia. Ja vanhemmilla ei ollut mitään tietoa. Meille välittiin datapaketti, että tämmöistä materiaalia lähtenyt tämän puolestama liikenteeseen. Voitteko selvittää, onko se tapahtunut tämän lapsen omasta aloitteestaan vai jonkun toisen pyynnöstä. Ja näitä me sitten ollaan selvitelty. Aikuiselle nopein yhteydenottoreitti pelipoliisiin. Esimerkiksi Instagramin kautta pystyy laittamaan viestiä. Hollantilainen kollegani sanoi, että nykypäivänä muun muassa siis Fortniteissa, Robloxissa ja jossain muissakin sovelluksissa tuntuu, että ne on nykypäivänä seksuaalirikollisten karkkikauppoja niin kauheilta kuin se kuulostaakin, mutta se kuvaa aika paljon hyvin. Mutta esimerkiksi yksi semmoinen riski, mitä ollaan havaittu, liittyy esimerkiksi näihin grooming-tapauksissa oleviin, niin vaikka näitä V-bakseja, niin nuorelle saattaa kaupata V-bakseja siitä, että eli se on tämä Fortniteissa käytettävä valuutta. Eli sinä saat näin paljon V-bakseja, kun lähetät minulle jonkun paljastavan kuvan itsestäsi tai vastaavaa. Mutta tarkoitus ei ole täysin latistaa ja lannistaa. Pitää muistaa myöskin se, että verkko on niin turvallinen paikka, kun me sen itse teemme, kun me sen omalla käytöksellämme sen luomme. Ja sitten, että rohkaistaan vanhempia myös harjoittelemaan sitä netin käyttöä. Mä sain 90-luvulla aika terävän opetuksen omien vanhempien kautta, kun molemmat olivat IT-alla töissä. Niin siellä kyllä taottiin se, että mitä internettiin laittaa, niin se pysyy sillä ikuisesti. Se on melkein se aika iso totuus nykypäivänäkin.
Ja olikohan sillä tavalla, että meikäläisillä rupeaa olemaan aika hyvin pitkälle käytettynä. Yes.